Barbassianhan löytyy tuosta yläkerrasta tuolta, mikä se on se kävelyn välikkö toiselta puolelta? Mä tiedän, kauppalasta ihan niin, mä oon sammunut sinne monta kertaa, mä en muista missä se on. Sulla on nyt kaikki hallinnassa, me tarvitaan 4 tilaa ja sieltä löytyy 4 ehdokasmiestä, sulla tervetuloa lavalle. No niin. Yksi miettii, että voinko tulla tänne vaan. Ollaan humalassa, se on oikein. Terve se meillä. Tomi, terve. Henri, miehen terve. Se on Äänekoskelta varmasti. Saani terve. Niko. Oletko opiskelijoita vaan juomassa täällä? No niin. Osa tykkää miehen. Sun pitää tilata se mustikashotti. Sun se 4-3 krassi. 4-3 krassi. Niin. Staniskoffeen ja sitten se tee mulle joku ihana. Sä otit tän porukalla gay. Susta tehtiin Päivi Räsäsen antikaveri. Sekään, ei se mitään. Mutta olkaa hyvä, tehkää tilaukset sitten kun kilpailut sanoo, hei, olkaa hyvä, että niin kyllä tonne. Noniin, vaarimestari lähti sinne. Nyt ole hyvä. Ei, kun Staniskoffi, niin melkein. Ei se mitään. Joku tuli mopoautolla. Kattokaa paperit kisajalkierrolla. Ei kun ihan mikä vaan. Sun piti tilata, että tee mulle joku hyvä. Hei, nää on ollut viinaa! Siistee! Jee! Yeah. Aivan se brokkoli kun kunden. Onko kilpailija valmis? Joo. Heppä sillä lähtee! Hei, oli mitään dopingia siihen alkuun! Ja mikä viisi! Hei! Oh! Jumala, sinne menee! Yhdellä vauhdilla! Kyllä tätä tuoltakin ottaa. Onko se hyvä? Vauhti on ainakin hyvä. Juhon vapaa-valinnaisen drinkin nimi on Posliini. Wow! Se viimeinen kaveri on tekemässä päästy maistamaan Posliinia. Et oo, nimenomaan. Nyt pääsee. Se tuli muuten nopeasti. Ja aika näyttämän näköinen. Posliini näyttää kyllä aika häijyltä, mutta niinhän se yleensä näyttää. Minä olen syntynyt vuonna 73. Me ei rupea kertomaan karhujen iästä ja muuta. Mutta hyvät, tee vielä yksi krassi vielä lisää. Olkaa hyvät herrat, ottakaa juomanne. Sillä viimeinen saa vielä meidän krassin, koska viimeinen drinkkihän arvostaa. Juho Rissasen siis Barbassianista. Hänen biisi oli siis biisistä. Hänen drinkkissä oli